Ensimmäinen 5-minuuttinen tästä ottelusta pelattu. Taro Nordman. Levittää Laitinen pitkä syöttö samaan laittaa Matila Rytkönen, joka palaa tänään kokoonpano. Kauden ensimmäisessä ottelussa onnistui hattutempu tekemään. Pääsee ensimmäiseen paikkaan sinne. Nordman kääntää maalin eteen ja siitä tulee ottelun avaus maaliin maalin tekijänä. Numero 22, Neija Nupponen. Hieman sekakentällisellä erävinkin tässä vaiheessa pelaaja. Nordman löytää Neija Nupposen maalin edestään. Nupponen viimeistelee kauden kolmannen maalinsa. Hieman vastaavallinen tilanne nähtiin Erävikin päässä. Suoraan syötöstä päästiin tuosta parhaimmilta sektorilta juuri niin kuin laukomaan. Erittäin hyvä viimeistely. Rytkönen ei aivan päästä tuohon, jättää kuitenkin nyt paineen Pirttimaalle. Pirttimaa hyvin löytää siitä keskeltä Holopaisen. Holopaisella hieman pallo polttelee ja Pirttimaa saa jälleen paineen. Nupponen juuri maalin tehnyt, lähtee laukomaan. Ja se on siellä! Oi, oi. Oi, oi, oi. Neija Nupponen laittaa poikkipuun kautta, kun 8.05 on pelattu ensimmäistä erää. Ja Neija Nupponen on tullut tänään pelaamaan. On nähtävästi tuhma maali. Siinä hetken katselee ympärilleen, että mitäs tässä nyt tekisi. Ja ottaa tyhjät pois ja laittaa aikamoisen laaserin tonne. Naapurin puolelta kun huudettiin, että nyt pitää antaa painetta. Ja mitäs siellä tapahtuu? Ja sama aikaa Elina Niemi onnistui siinä maalin teossa. Yksi hyvä paikka Niemellä oli ja siinä todella ikävä tilanne. Johanna Pirttimaalla hieman nilkka pyörähtää ympäri ja Niemi on siinä haukkana paikalla ja ottaa pallon itselleen. Ja yritetäänkö tästä sitten heti maalin tekoa? Ja siitä laukoo Trine Selström. Ei, katso se edes yritetä. Yläpeltiin. Tehdään maali. Sekunti ehtii tätä ylivoimaa mennä ja Trine Selström tekee kauden toisen maalinsa. 2+1 tehot ja Taru Nurma kirja siitä vielä ottelun kolmannen syöttöpisteensä. Ja katsotaanko edellisestä kerrosta oppinut ja tällä kertaa ei lähde tuota alaraata kikkaa käyttämään. Baer laittaa vielä enemmän Niemelälle. Viimeisen asti tekee Nurman töitä, siitä pääsee Mirva Laitinen tinttaamaan ja tinttaa tämän ottelun 5-0. Nurman tekee tärkeää työtä ja katsotaan merkataanko tuosta sitten jälleen hänelle puoli tänne syöttöpiste. Joka tapauksessa 2.13 on pelattu kolmatta erää ja Eräviikingit siirtyy jo 5-0 johtoon. Se on hyvä, että Mirvakin rupeaa oululaiset tällä kertaa testaamaan. Ja sieltähän se avausmaali sitten tulee, kun juuri pääsen puumasta. Etuyläseen Uimarihuhta käy tinttaamassa. Tänään ei nähdä nollapeliä Mosamäellä. Sanni Uimarihuhta kaventaa lukemat 6-1, kun 7.54 on maailmanluokan laukauksella. Kavensi lukemat 5-1. Jälleen toimittaa sitten Holopainen maalia kohti. Pallo menee Kangasarjalle. Lippu jokin hyvin jakaa ykkösellä eteenpäin ja siitä pääsee Elina Niemi tuhikkaamaan kauden ja tämän ottelun toisen maalinsa. Loistavan maalin värkkää siinä Eräviikinkien kolmas kenttä ja aivan maaginen syöttömaali eteen. Elina Niemelle jää siinä suhteellisen helppo. Ehkä tämä nyt vain 6-5 harjoitteluksi menee. Niemi vielä tappaa viimeistä kekunit ja näin kotijoukkue palaa voittokantaan ja ottaa kauden ensimmäisen kotivoiton. Tyylikkäällä tylyllä 6-1 voitolla